Heti alkuun täytyy sanoa, että olen historiallisen kauhukirjallisuuden ystävä ja nuorempana varsinkin niin kovasti Lovecraft, Edgar Allan Poe ja muut olivat lähellä sydäntäni ja oli ihanaa huomata, että tällä kielialueella julkaistaan vähän samanhenkistä kirjallisuutta vielä nytkin vielä tällaisella hengellisellä twistillä. Mistä kaikki alkoi, Sami Marde? No kyllä nyt voi sanoa, että Espoon tuomiokirkosta kaikki alkoi. Siellä olen pappina ollut parikymmentä vuotta ja siellä on tämmöisiä jännittäviä munkkimaalauksia ja sitten ajattelin, että jos nyt kirjan kirjoittaisin, niin olisiko tässä semmoinen hyvä startti, mistä pääsisi alkuun ja niin siitä sitten kirja tuli. Kyseessä on siis tämmöinen, voisi sanoa, että myös ehkä vähän arkisempia työelämän ulottuvuuksia, kuten loppuun palamista, väsymystä, perhesuhteita käsittelevä romaani, mutta sehän kasvaa aika niin kuin huikaisevan thrillerimäisiin mittoihin. Ja välillä unikuvat ja hourekuvat risteävät papin arkitodellisuuden kanssa. Ketkä sulla on ollut esikuvina tätä kirjoittaessa? Niin kuin ihan oikeita henkilöitä vai tarkoitatko kirjoja? Ehkäpä kirjallisia esikuvia. Okei. No, mulla oli siinä pöydällä Ruiz Zaffonin kirja Enkelipeli, jossa on vähän samanlainen asetelma, että siinä alkaa pikkuhiljaa menemään niin kuin sillä lailla, että ei oikein enää tiedä, että mikä on totta ja mikä ei. Ja tämmöinen vähän jotenkin piinattu, kirottu päähenkilöhahmo ja sitten vielä tämmöinen hyvin niin kuin epämääräinen, selvästi pahaksi osoittautuva henkilö, joka tulee sitten niin kuin houkuttelemaan ja piinaamaan lisää tätä päähenkilöä, niin tämmöisiä samanlaisia teemoja tässäkin on. Suosittelen tätäkin kirjaa, kuten kaikkea edeltäviäkin, sopii tämmöisiin myrskyisiin syysiltoihin, mitä mainitsin. Kiitoksia, Sami Marde.